Kyllä ne mun mielestä on, ja sit se, että pystyy opetella erilaisilla tavoilla ja kuulla oikeasti niitä tutkijoita, jotka tietää sen asian, niin mun mielestä se on tosi tärkeää, koska välttämättä me tai opettaja ei ehkä ihan osaa niin hyvin kuin välttämättä ne tutkijat, niin, jotka oikeasti tietää siitä asiasta. Joo, mä oon kyllä samaa mieltä, että sanoisin just, että, että sit kun tulee tutkijoita ja selittää meille niiden työstä, niin sit tulee enemmän semmoinen käytännönläheisempi tai saa sit tietää, minkälaista oikein se tutkijan työ on. Jep. Usein sitä koittaa kuvata sillä, että tutkijat koittaa tuottaa uutta tietoa tai tuottavat uutta tietoa sen niin kuin aikaisemman tiedon varaan. Eli tiedetään, jossain määrin tiedetään, että no tälle on osoitettu, että asiat kulkee näin tai tällaiset psykologiset ominaisuudet on tällaisiin asioihin yhteydessä tai on riskitekijöitä tai muuta. Ja sitten tietenkin niistä aina herää uusia kysymyksiä, että no päteekö tämä nyt kaikkiin tai että onko tämä muuttunut ajan myötä tai jotain tämän tyyppisiä kysymyksiä sitten nousee sieltä, niin se on tavallaan sen tutkimuksen se keskeinen osa-alue, että uuden tiedon tuottaminen ja laajentaminen sitten pidemmälle. Ja monta kertaa opiskelijat sitä kysyykin, että miltä se niinku työpäivä näyttää tai mitä siihen kuuluu. Sitä on ehkä jossain määrin hankala ehkä kuvata tai jotenkin sillä tavalla niin kuin tuoda opiskelijat siihen työpäivään jollain tavalla elävästi mukaan, mutta oleellisesti kuuluu tosiaan tietenkin aikaisempaan tutkimuskirjallisuuteen perehtyminen, lukeminen, keskusteleminen muiden tutkijoiden kanssa, mutta sitten erilaiset tilastoanalyysit ja aineistojen keruut ja koitetaan niin kuin, eri suunnista koitetaan tuottaa sitä materiaalia, joka sitten edistää tutkimusta. Kyllä mun mielestä pikkasen nyt kun alkoi miettiä, että sit jos oikeasti niin haluaisi vaikka tietynlaista alaa alkaa hahmotella tai havitella, varsinkin mulle itselläni psykologia, niin sitten just se, että pystyisi ehkä jopa niin nähdä tulevaisuuden siinä ja kuuli että miten, niin minkälaisia polkuja ja hän on itse mennyt ja kaikkea sellaista, niin mun mielestä se on tosi mielenkiintoista, koska sit mä itsekin kuitenkin meillä kaikilla on vielä tulevaisuus edessä, niin sit kuulee vähän sellaisia erilaisia urapolkuja ja vaihtoehtoja. Joo, että munkin mielestä se kuulosti tosi mielenkiintoiselta, että ainakin tuli lisää semmoisia hyviä vaihtoehtoja, mitä sitten tulevaisuudessa voisi työskennellä tai tälleen. Jep. No, se, miten mä oon ehkä yrittänyt sitä painottaa, on nimenomaan tietynlaisen semmoisen yllätyksellisyyden tai eläväisyyden ja eloisuuden mukaan tuominen siihen, että miten ne ilmiöt näkyy jotenkin laajemmalti tai millä tavalla niistä saa vielä pikkasen kiinnostavampia kuin mitä ne ehkä siinä oppikirjassa on. Että tavallaan sen pidemmälle ulottaminen tai sellaisten näkökulmien tuominen, mitä ei välttämättä oppikirjaformaatissa ehkä pystyisi tuomaan esiin. Ja se, miten tämä ehkä opiskelijoille on näkynyt se anti, niin mitä ilmeisemmin monet on ollut innoissaan siitä ja innostuneita siitä, että on joku tutkija käynyt vierailemassa ja on saanut esittää kysymyksiä ja kommentoida. Ja just itse asiassa tuossa satuin törmäämään yhteen henkilöön, joka kertoi, että hänen poikansa oli ollut tämmöisessä, sattunut olen lukioluokassa, jossa mä olin ollut vierailulla ja oli päässyt esittämään kysymyksen siellä mulle. En kyllä muista sitä kysymystä, mutta yhtä kaikki oli ollut tosi innoissaan siitä, että oli päässyt esittämään kysymyksiä ja oli päässyt keskustelemaan tällaisista aiheista, että miten mä näen ja miten hän näki sitten jonkun psykologisen kysymyksen. Et kyllä mä uskoisin, että siinä on tietynlainen semmoinen virikkeellisyyden lisääntyminen, mitä siinä voi tuottaa. Niin mua ehkä yllätti se, että kuin tavallaan laaja urapolku tai opiskelupolku sillä on ennen sitä, kun se löysi psykologian. Kun mulle se on ollut aina intohimo psykologia ja mielenkiintoinen kohde, niin sitten jotenkin, että se on mennyt sit psykologiaa ilman sitä, että se on ollut kiinnostunut aiemmin siitä. Jep.
Ja sitten jotenkin se, että on niinku mahdollisuuksia vielä, varsinkin sen jälkeen kun on opiskellut ja toisen ammatin, niin sitten silleen, että ehkä se, että mitä nykymaailmassa aina sanotaan, että joo, että sitten, tai niinku luullaan, että pitää mennä heti johonkin tiettyyn ammattiin ja valita heti tietty urapolku, niin jotenkin se, että sit on oikeasti niitä vaihtoehtoja. Ja silleen mun mielestä on ihana kuulla ihmisiltä, jotka on oikeasti vielä käynyt sen urapolun, niin kuulla niiltä, että niinku, minkälaista se on ollut ja silleen, että niinku tietää. Jotenkin yllätti itselläkin niinku se, että kuinka monipuolista hänen työ on ja silleen, että kun silleen saa itse miettiä niitä kysymyksiä ja silleen itse niinku löytää niihin vastauksia. Ja se, että niinku, en tiedä, jotenkin tuo oli tosi mielenkiintoisen kuulosta. Joo, ja se on itse, okei, tää on hauska kuulla, että tää on poimittu sieltä tai jäänyt mieleen, koska se on tietynlaisena, voisi sanoa vähän niin kuin piilo-opetussuunnitelmana mulla monta kertaa se, että miksi mä tuon esimerkiksi sen esille ja myös sen tuon esille, että mulla ei ole minkäännäköistä ikään kuin sukutaustaa, perhetaustaa akateemisessa maailmassa, niin ne molemmat, ja se, että mä oon tosi aika sattumalta päätynyt juuri sillä alalle, millä mä oon päätynyt, ja oon kierrellyt erilaisia tiedekuntia ja oppiaineita ja ties mitä, niin haluan tuoda sen esille itse asiassa just siitä syystä, että se tavallaan muistuttaa tai havainnollistaa nuorille ihmisille sitä, että se on ihan mahdollista tehdä niin, että vaikka ei välttämättä 25 ikävuoteen mennessä edes ole tiennyt, että voi tutkijana ammattiin niin kuin harjoittaa tutkijan ammattia, niin sellainen on edelleen niin kuin mahdollista. Älykkyyteen liittyen monta kertaa kysymykset pyörii sen ympärillä, että mitä älykkyys on, voiko älykkyyttä mitata, kuinka perinnöllinen älykkyys on, voiko älykkyyttä muuttaa. Sen tyyppiset tekijät on niitä aika semmoisia toistuvia kysymyksiä. No mun mielestä ainakin niinku varsinkin just älykkyyden tutkimus ja sellainen, se on vielä niinku, se on aika mun mielestä ajankohtainen, niin silleen varsinkin nyt kun on kaikki tekoälyt ja muut, niin sitten jotenkin se, että miten niinku ihmistäkin voidaan mitata. Ja mua on itteni kiinnostanut se tosi paljon, niin jotenkin se, että sit miten niinku pystyttäisiin vaikka maksimoida se, että kaikki otetaan huomioon niissä tutkimuksissa ja sellaista, niin mun mielestä oli niinku tosi mielenkiintoista kuulla ja silleen, että niinku, kun koko ajan se muuttuu se teknologia ja koko ajan ne muuttuu ne tutkimustavat, niin sit just se, että niinku, niin, miten mä nyt sanoisin, niin, mun mielestä oli tosi mielenkiintoista kuulla se ja silleen, että mä haluan itsekin niinku, kyllä kysymyksiä heräsi niinku mielenkiintoista aihetta kohtaan. Joo. No, mua on ehkä just kiinnostanut älykkyys ylipäätään. Jotenkin oli tosi mielenkiintoista kuunnella niinku sille, mistä niinku ylipäätään niinku älykkyys koostuu ja minkälaista se on. Ja sitten mua just niinku tavallaan heräsi kysymyksiä tai silleen ajatuksia siitä, että niinku on tavallaan yleinen älykkyys ja sit siitä on niinku silleen, että millä tavalla sitä voi niinku mitata ja tälleen. Kun kuitenkin älykkyys on niin iso osa sille psykologiaa ja sitä, että miten niinku ihminen toimii, niin sit älykkyys on niin iso osa sitä, niin mun mielestä oli tosi tärkeä myös niinku aihe myös, varsinkin tutkijat kuulla. Joo.